Joo, nyt se olisi historiallinen hetki käsillä. Eli Valametin hätäremontin, niin kuin se ympyrä rupeaa nyt sulkeutumaan, eli niiden öljyvuotien tukinta ja kaikkia lähti liikkeelle käytännössä tuon perärepun aukaisulla. Plus se lisäöljysäiliö purettiin tuosta päältä tietenkin pois, joka oli siihen kiinteästi vähän niin kuin hitsattu kiinni. Nyt me ruvetaan leipomaan tuo peräreppu umpeen. Tuohon piti laikkakonnalla teurasta auki, kun se oli se napamutteri hitsattu kiinni siihen ulosottoakseliin. Ja se ulosottoakselihan piti purkaa multa hommata niin sanottu uusi vanha osa. Ja käytännössä tuo on niitä ensimmäisiä varaosia, mitä tuli tähän hätäremonttiin hommattua. Plus, että tuli tilattua sitten niitä laakereita ja stefoja ja uutta napamutteria. Sieltä puuttui tämä nastakin puuttu. Sekin pitää sinne laittaa. Paperitiivisteen tuossa äsken tekasin jo tuohon kanteen. Mulla ei ole niin paljon sitä hyvää Loctatin silikoonia, että uskalla lähteä sitä nyt tölläämään tuon. Ei muuta kuin vaan tuon kimppuun ja ruvetaan rääskimään se peräreppu kassaan, niin saadaan tämäkin vaihelaatikko vihdoin ja viimein niin kuin umpeen. Ja voidaan jossain vaiheessa öljyä ruveta sinne kaatamaan, että pysyykö ne siellä. Ei muuta kuin vaan osia pieksämään taas kiinni. Joo, ei muuta kuin tänne vaan laakeria pitää ruveta laittamaan tänne pessäänsä. Se kannattelee tätä riukuakselin pätkää tuosta. Ja mitäs vielä? Tänne pitää ruveta laittaa tiivistettä laakeria, tänne pitää ruveta hakkaamaan laakeria. Tämä öljyputki tuli muistaakseni johonkin tänne näin. Tuolla on pikkuinen reikä, mistä tulee öljyä sitten vissiin tänne. Joku tämmönen tämä oli. Joo, selvä. Tuossa on näitä uusia laakereita, nekin on FPJ-laakereita. Tässä on puukko ottaa tuohon ja olikohan se ISP:llä nyt tänne tämän perälaakeri? Saatko se olla tämmönen ISP-merkki? Tää puukko kaivattu. Tämä se on. Tuonne se passaa ja se passaa sitten tänne akseloonsa. Joo. Tuo varmaan pitää panna alaspäin tuonne noin. Tumpanen rasvasia. Rasvasieromat. Näyttää panna prässissä, tää on paljon särkyä. Tuohon nurin päin vähän niinku tuota. Apupalikka. No nyt kaukoviisas, mä laitan tänne pikkusen sitä Veikonin hydraulikkalukkoa. Jos tuo ei olekaan tiukka tuo pesä, kun se on aina isot pesät, saattaa olla väliä. Pannaan pikkusen sitä lukiteliimaa tuohon. Sehän meni ihan iteeksi ihan paikalle. Toki sinne tulee napamutteri, millä se kirittään pakettina kassaan, mutta ei se saa pakenemaan siihen. Nyt kun tämä pannaan tuonne noin, niin tämä pitää panna nyt näin päin, eli täältä kiritään napamutterilla se laakeri tuonne päin.
Ja tuolla takapuolella se piti olla sitten toisinpäin. Se meni ihan oikein. Mulla meni tuurissa muuten oikein tuo. Aivan laakeri tuo. Eli viistokuula laakeri, tommonen kiinteä. Se on se oikea laakerityyppi, mikä lukee tuolla kirjassakin. 7220. Näinpä. Kun on tuo perillä tuolla vähän tätä pyöritellyt käsissä, niin se välilaippa, mikä tuolla on, niin tosi kuluu. Mulla on näitä kaksi itse asiassa. Tämä on purkaamolta. Tämä on tämä Valametin oma. Niin tällä Valametin, mikä mulla tuli, niin täällä on todella syvä tuo ura. Ei kyllä enää Stefan jaksa siihen tiivistyä. Kokkeellapa huvikseen. Se on hangannut niin pahasti tuo uralle. Mulla on tämä purkaamolta hommattu, niin tosi tuota törrystöni. Sainkohan mä sorviin tätä ja sorvissa vähän. Mä pyöritin laikka tuolla rälläkällä pikkusen pahimpia pois. Se on Stefan öljytiivistä menneen onneksi tänne pohjalle, missä nyt ei oo tuota rösöä. Pölyhulia tuohon rösömpää. No kokkelenpa käyttää sorvissa tätä pikkusen ja pyörätä vesi ihan paperilla. Niin se on. Mä 300 jotain kierrosta tuo. Pitäisikö se pyörittää muuten väärinpäin? Se on vähän helpompi. Joo, se voisi olla kuule siinä. Se on nyt ihan mukava silleen. Mutta semmoiset isot rösöt, mitä siinä äsken oli, niitä ei ole enää. Hyvä. Siihen vaan pieksämään kiinni. Tämä on kyllä huono tapa. Tämä Stefan on nyt yksi junttura. Ei millään mennä. Nyt se on. Joo, olis tehvas. Olipa kyllä huono laittaa tuon se. Vieläkö se? Tavoittaispa se peli. Tavoittaispa se peli. No, no, no. Ja sitten uusi napamutteri. Alkuperäinen Stefan on ollut teräskuorinen, niin se on antanut paremman suojan tuohon, mutta eiköhän se minun käytössä. Tämäkin mei, mulla kun ei nyt ottaa sitä napamutteriammata tuohon, niin se pitää hakata kiinni. Siinä onneksi tuo ukkolevy. Lukkolevy on nyt minä lukita tämän, niin se ei lähde pyörin. Sitten seivästys. Seivästys eli liukkaakseli. Tämä se on mielenkiintoinen. Voi herra. Mun nelivetovalametti on tämän laittanut tämän riukuakseli joskus yksinään paikalle. Ja se on vielä se on paljon pitempi kuin tämän. En muista miten ensimmäisenä sinne sai. Mä piti kytkin poliitakin täällä välillä polkemassa. Ja vähän tuo lopsaisi kooreista läpi tuolta nyt. Ota. Mä en tiedä, milloin tämän kohdallaan siellä kooreissa.
Isak, annapa nyt se kytkintään siitä. Pohja, älä toista panna, sitä just vaan. Mikä Isak se ei nyt? Tästä on akselista kytkimistä läpi. En minä sitä jaksa. Raskas tulee hänellä taakse. Eikö ihan perissä? Tuo on lyhytettää tänne. Juuri lyhytettä itse. Vittu. Siellä on kuule käynyt semmonen homma konekansan kanssa tossa chattailin melkein niinku liveenä tuossa, niin minä kun painelin noita kytkinpolonkimia, niin siellä on kytkinlevy tipahtanut pois paikalta. Eli tuo uloston kytkinlevy ja siinä on vaihtoehto joko katkaista tämä rattori uudestaan kytki irti, sillä minun keskitystapilla panna kytkin takas kohalleen. Tai sitten tässä on semmonen nytte high-techia, eli minun pajaharjan varren kävi rälläkällä muottoille pihalla. Mulle kunnon seiväs on nyt. Ja tämä varren paksuus on 2-3 milliä pienempi kuin tuo kytkiakseli, mikä tänne tulee. Ja tämä voisi olla ideaalinen niin halakasijaltaan nyt survoottua kytkinlevy asti. Sehän mahtuu tuonne blogimme. Nyt tuosta mennäkö? Vähän avitellaan kytkimellä tuolta. Olisiko se peiläs? Kyllä se niinku voisi olla perillä. Eli ajatus on tuolla suipolla päällä vaan nostaa sitä kytkinlevyä sinne ylös. Katsottapa nyt mitä tää riukuakseli sanoo. Tässä riuvussa itsessään ei, tässä on pikkunen tämmönen kartio. Se pikkusen avittaa, se kytkinlevy on pikkusen liikahtanut. Ja sitten silmälaakerihan keskittyy tämä pää. Niin se keskittää sitten sen kytkinlevy kyllä sinne, kunhan tämä oma kytkiakselin kartio menee läpi sinne. Nyt! Hei, se on loksahti eteenpäin, se meni se. Joo, nyt. Osuu sinne silmälaakeriin. Se on pikkusen löyhäkö se silmälaakeri, se silmä siellä. Se ei kovin tiukka voi ollakaan. Nyt se on perillä. Melkein joutui katkomaan tuon ratturi. Siinä se on kuule nyt valametin asennustyökalu. Tuo on kallis harja nyt. Jos joku haluaa tämän, niin mä sen 350 € voi myydä tämmösen. Tämä harja. Meni 2 tuntia tässä hommassa miettiä ja toki chattailisin konekansan kanssa. Iso kiitos konekansan tyypille. Pannapa tämä holokki nytten irtaalleen tuon. Onnistuisiko se panna irtaalleen? Noin, nyt se meni paikalleen. Nyt on se vipuukin siellä paikallaan. Nyt yritetään tämä holokki sinne. Pannaanko se holokki? Pannaan tämä nasta tänne päin, koska tuota se ei saa se nasta törmätä sitten tuona. No, jäi sormiin kiinni kuin vaseliinissa sormi. Mulla olisi liimaa tuolla vaseliin. Nyt se on siellä perillä.
tähänkin laitoin Dobermatexin tiivisteaineen. Ei välttämättä tarvitse, mutta täällä oli jonkun verran semmoisia koloja täällä paperin alla. Savon sorkkaravalla aukottu joskus aikanaan, niin sinne on tullut syviä koloja. Niin se saattaa olla, että jos ei tota laitosta mäskeä, niin se saattaa sitten ruveta vuotamaan. Ja se vasta sitten tympäsee, jos se rupeaa vuotamaan. Niin paremmin pelata varmaan päälle. Suoratasainen pinta, niin kyllä mä sen paperinkin pitää. En minäkään ole tuossa isommassa raptorissa pannut joka paikkaan tämä mäski ja pannut pelkän paperin. Ja on se pitänyt pelkällä paperillakin. Se tässä on losahtamme kohdalle. Nyt ei ainakaan tämä niin enää pyöri. Eli se on silloin siellä lukkotilassa. Saattaisi olla siinä. Mä testaan, että mä pyöritän tuota tuon. Tuo on auki, se liukkuu siellä. Nyt lähti pyöriin. Nyt meni ulosotto päälle. Ei, kyllä se on paikallaan nyt. Nyt se on kohdilla. Ei mitu pultit kiinni. Pannaanpa 88. Pannaan se 88 niin kuin se ohjekirja. Tosi löysä ne kyllä on. Siinäpä se on. Hätärempä. Aloituspiste pantu kiinni. Tosiaan rälläkellä. Tuo piti teurasta auki, niin siitä lähti homma liikkeelle. Nyt se on siinä. Se sitten näkee tuon Stefan tuolta, jos se rupeaa vuotamaan, niin sen pystyy onneksi tästä ulkokautta vielä vaihtamaan. Vaikka tiukemman Stefan, jos löytyy. Tai sitten ostaa uuden Stefan ja pannee sinne tiukemman jousen. Mitä jousia nyt löytyy kansa kohtuuden. Jos se rupeaa sitä napamutterin juuresta vuotamaan. Mä vähän pelkään, että se saattaa siitä tihkasta. Senpä sitten näkee. Mutta nyt se on. Jeti akseli. Siellä ei ole päättäisvälystä yhtä. Se on tiukan napakka. Ehkä jopa pikkusen liiankin tiukahko, mutta parempi nui. Se ei höllysky. Summassahan se napamutteri sinne on vähän niin kuin kiritty kiinni. Ja se pyöri hyvin pöydällä. Siinä ei ole mitään. Mutta sitten kun kaikki muut hilippeet pannaan, niin se pikkusen jäykistyy siihen. Siinäpä se. Kyllä se meni. Tosiaan oma moka oli se, että en riukuakselia pannut tuon ennen kytkinpolinta laittoa, eli kannattaa laittaa se riukuakseli sinne heti, kun on mahdollista. En vaan muistanut laittaa. Meidän tulla kriisi tästä hommasta, pitää ruveta katkaisemaan, eli purkamaan tuota kytkiessiin, mutta onneksi ne konekansa äijät pisti vielä, että kokkele tämmöistä suippopäistä keppiä. Mä sitten keksin tuon harjan varre itse tuossa, että rälläköijään siitä. Työntömitalla mittasin näitä kaikkia keppejä, mitä muuta löytyi. Ja tuo oli kaikista sopivi. Se on sinne survottu. Tosiaan tuossa se vanha asetelma, niin se kytkinlevy pystyy puttoamaan. 10 milliä pystyy puttoamaan alaspäin. Silloin tuo reikä ei enää tuonne kohtaan, mutta siellä harjan varrella sai kammettua sen kytkinlevyn sinne ylöspäin. Ja sitten tuolla riukuakselilla vähän polinta painamalla, niin se sinne lumpsahti sitten paikalle. Se on siellä. No joo, siinäpä oli takakannen laittu. Ylimaalasta ruppee tekemään tuolla nyt seuraavaksi. Se on seuraava toimenpide, kun se noita maalivaarioita niin paljon. Jatketaan tuossa. John Moro.